No niin, Joona, tule nyt sieltä. Mä ikuistan tän illan, kun se kävelee tätä käytävää pitkin. Mun on pakko. Toni. Joona, sä oot niin kauhees kunnossa. No niin, Joona, tule. Joona, se vielä naurattelee huomenna. Puhupa jotain tohon. Vittu nauraa. Mitä? Itse itse tossa. No niin, Ansku, Ansku. Mulla on taas videokuva käynnissä, mulla on pakko katsoa, mulla on pakko ikuistaa tuo Joona juttu. Siis ei pääse ikinä. Joona! Kiipeäksä vielä jotain? Ei kun se ei... Joona, nyt tänne. Kengät jalkaan. Joona oikeesti nyt tulee. Hei Joona. Hei ihan oikeesti. Emme viittis koko iltaa katsella sinun tollaseen. Hei nyt ne ylös siitä. Joona, ylös nyt. Nyt mennään. Me ollaan ihan lähellä meidän hyttiä. Hyvä Joona! Hyvä Joona! menee! Nyt menee! Joona tänne. Tänne suuntaan. Tänne päin, tänne päin! Ja Perttu perhana! Nyt on hyvin menee, nyt menee hyvin! Joona. Me ollaan ihan kohta meidän hytis. Joona taas. Joona, puhu kameralle. Tässä on vaan vitun kännis. Tällä sä naurat vielä huomenna. Noniin, Joona kävelee. Joona! Älä kiu. Simo. Se on oikein. Se on väärin, se on väärin. Tarvitset sen apua. Milläs mennään? Ai.